Muistakaa tilata kavana. Osaa. Kavana. Kanava. Kanava. Niin. Kanava. Niin. Kanava. Hello! Tänään tässä videossa te pääsette näkemään mun arkimeikin, tai semmoisen meikin, minkä mä yleensä aina teen, kun mä meikkaan. Pienenä bonuksena se, että mä en itse selitä ja kerro teille, että mitä mä teen, vaan mun pikkusisko tekee sen mun puolesta. Aloitetaan. Moi, Olivia tässä. Karo tekee tässä meikkivoideella ja sitten se tepöttää sellaisella jollain sellaisella tepösysjutulla tai sellaisella sienellä. Ja sitten tuollaisella sienellä ja sitten se tekee jotain muuta kohta. Ja sitten ja se näyttää sen naaman nyt kivalta ja hienolta. Ja nyt se laittaa jotain huulirasvaa tai mitä se onkaan. Meikki juttua ja sitten se laittaa sen sormilla sitä vähän naamaansa. Ja sitten se tekee jollain väreillä tai sellaisilla väreillä poskiin ja sitten tälle otsaan ja levittää sitä vähän naamoihin. Että se näyttää kauniilta ja hienolta. Ja sitten tosi hienolta ja kauniilta. Niin kauniilta. Ja sitten poskiin se laittaa sitten tänne otsaan. Varjostusta se laittaa. Ja sitten se laittaa tänne ja sitten tänne kaulaa. Sitten se laittaa sellaisella toisella pensselillä niitä samoja. Mitä toi on? Mitä? Toi mitä mä laitan. Olisiko highlighteria? Niin highlighteria se laittaa nytten. Sen ja sitten nyt se vähän. Ja sit se laittaa kulmiin, se ostaa jotain. Mitä mä tiedä mitä se on, mikä sen nimi onkaan. En tiedä. Mutta se laittaa sitä kulmiin. Ja sitten se vähän laittaa jollain kulmiin sitä ja sitten muuhun se laittaa, mutta ainakin laittaa kulmiin sitä vielä. Ja ainakin kaikki, jos laittaa kulmiin, mutta ei kauheasti. Ja sitten se laittaa tänne silmin mitä onkaan puhua jutusta tai mitkä kun menee nukkumaan. Silmät kiinni, sitten täällä on ne alustat, niin sinne se laittaa niitä juttuja. Nyt se leikkaa ne. Leikkaanko? No leikkaat vähän. No, et sulla ei niin leikkaat ne jollain kynsijutulla tai sellaisilla jutuilla, että ne ei olisi niin pitkät. Ja sitten se laittaa nyt ripsaria. Ja sitten se laittaa alaripsiin. Ja yläripsiin. Ja kaikkea. Yläripsiin ja alaripsiin. Kaikki on valmis. Muistakaa tilata kavana. Osaa. Kavana. Kanava. Kanava. Niin. Kanava. Heippa!